Olen Susanna Hoikkala ja työskentelen Lastensuojelun keskusliitossa erityisasiantuntijana ja täällä tänään olen kertomassa tuosta viime syksyn mallinnustyöstä, mitä tehtiin tämän sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan osalta. Ja sitähän oli tosiaan tuolla THL:n luotsaamana tekemässä sellainen parinkymmenen hengen joukko, eli siinä oli iso edustus sekä perhe- että laitoshoidon toimijoita ja kaksi kokemusasiantuntijaa. Ja tarkat lukijat huomaatte, että tämän raportin otsikko on vähän muuttunut, eli se on nimeltään nyt sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli kohti lapsikeskeistä ja lapsen oikeusperustaista toimintatapaa, josta nyt siis kerron. Tässä siis näkyy tämä raportti, mutta tämähän on teille linkkinä jo lähetetty. Mutta että oikeastaan tuosta on tosi loistava nyt jatkaa näiden edellisten alustusten jälkeen. Kuulimme siitä, että miltä tällainen terapeuttinen laitoshoidon malli tulevaisuudessa mahdollisesti olisi. Ja sitten tämä Lauran lopetus tähän nuorten kanssa keskusteluun kyllä niin kuin hyvin konkretisoi sen, että minkälaisia haasteita myöskin tämän niin kuin sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan osalta on, eli se, mikä näyttää sosiaalityöntekijästä, joltakin saattaa näyttää sitten lapsista ja nuorista aivan erilaiselta, ja sitten tietysti laitostoimijoiden näkökulmasta sitten taas omanlaiseltaan. Mutta että jotenkin tässä mallinnustyössä niin kun korostettiin sitä, että tavallaan tämä laillisuusvalvonta on niin kun hyvin keskeisessä asemassa tässä tämän toimialan kysymyksissä, eli miten sitä voimassa olevaa lainsäädäntöä ja muita normeja sitten käytännössä seurataan ja niiden toteutumista arvioidaan. Ja sitten tietenkin täytyy miettiä myöskin, että mitkä on ne keinot niin kuin pohtia sitä toiminnan tarkoituksenmukaisuuden seurantaa. Ohjauksella tässä mallissa tarkoitetaan lähinnä sitä, että miten sitä ennen toiminnan aloittamista annetaan esimerkiksi uudelle palveluntuottajalle ohjausta ja neuvontaa. Ja samoin myöskin sitten perhehoidon osalta tuleville sijaisperheille, miten heitä valmennetaan siihen tehtävään. Mutta sitten ohjausta tulee myöskin antaa paljon sen toiminnan aikana. Eli kyse ei ole pelkästään siitä, että sitä annetaan ennen toiminnan aloittamista, vaan myöskin sitten silloin, kun esimerkiksi palveluntuottaja tuottaa laitoshoidon palveluita. Ja tätähän tehdään esimerkiksi informaatio-ohjauksen keinoin. Ja valvonta on tässä meidän mallissa sitten jaoteltu niin kuin tällaiseen ennakolliseen kautta ennakkovalvontaan, suunnitelmalliseen säännönmukaiseen ja reaktiiviseen kautta epäkohtaepäilyyn liittyvään valvontaan. Eli näillä on kaikilla vähän oma funktionsa sitten tässä laajassa kokonaisuudessa. Sen lisäksi sopimusohjaus on tärkeää. Esimerkiksi THL ohjaa valtion koulukotien toimintaa ja tässä edellisissä puheenvuoroissa tuli esille myöskin tämä kilpailutuksen kysymys, eli kun kunnat kilpailuttavat palveluita ja tekee sitten puitesopimuksia palveluntuottajien kanssa, niin miten sitten toimintaa siinä seurataan ja esimerkiksi näiden kilpailutuskriteerien täyttymistä arvioidaan. Mutta kyllähän tässä sitten niin kuin tämän tyyppisessä toiminnassa myöskin konkreettisessa toteuttamisessa sitten sekoittuu sekä kontrolli että tuki ja ohjaus, eli niitä on kauhean vaikea erotella toisistaan, että tokihan niin kuin toimintaa kontrolloidaan, mutta että miten se tehdään sillä tavalla, että ne toimijat saisivat parhaan mahdollisen tuen ja ohjauksellisen elementin siihen toimintaan, niin se on iso kysymys. No, tässä tulikin jo esiin tavallaan, että miten tämä laadun kysymys sitten tämän tyyppisissä palveluissa on iso asia. Ja kyllä se näyttäytyy tämän ohjauksen ja valvonnan näkökulmasta ihan erityisen tärkeänä. Että tavallaan se, että meidän on tiedettävä, miten sitä hyvää sijaishuoltoa arvioidaan ja millaiseen suuntaan sitä niin kuin ohjataan niin kuin sen tiedon ja käsityksen pohjalta, mitä me ymmärretään hyvänä perhehoitona ja laitoshoitona. Eli tavallaan siis meillä tällä hetkellä esimerkiksi lastensuojelun lainsäädäntö ei ihan hirveästi sitä konkretisoi, että mitä se hyvä sijaishuolto on. Ja nyt onkin tärkeää sitten niin kuin pysähtyä sen äärelle, että miten me voitaisiin luoda sellaiset yhtenäiset laatukriteerit ja tavallaan ne tekijät päästä yhteisymmärrykseen siitä, että mistä tekijöistä se hyvä toiminta koostuu
joskin on tietenkin niin, että mitään kaiken kattavaa kriteeristöä ei ehkä koskaan saada aikaiseksi, koska sitten on aina kuitenkin yksilökohtaisia tilanteita, miten se hyvä palvelu muotoutuu. Mutta että tavallaan just nämä perhe- ja laitoshoidon mallinnukset sitten nimenomaan tuo tätä sisällöllistä ulottuvuutta tähän. No sitten tässä meidän mallissa tämä sijaishuoltopaikka ja lapsikohtainen valvonta on erotettu. Ja tietysti tulevaisuudessa sitten iso kysymys on se, että miten niistä kertyvä tieto sitten kohtaa ja miten se saadaan parhaiten niin kuin palvelemaan sitten koko toimintaa. Ja myöskin se, että meidän mallinnuksessa on paljon avoinna olevia kysymyksiä, ja se osittain johtuu jo pelkästään siitä, että tämä valtion lupa- ja valvontaviraston muutosprosessi on vielä vaiheessaan, eli siitähän on nyt hallituksen esitysluonnos annettu, ja se on tällä hetkellä lausuntokierroksella. No sitten en käy, tässä ei ole ajallisesti mahdollista käydä niin kuin läpi näitä meidän piirtelemiä häkkyröitä tänne, mutta että tässä niin kuin on esimerkiksi, nämä kaikki löytyy siis siitä raportista, mutta että tässä on koitettu niin kuin konkretisoida sitä, että kuinka paljon toimijoita on tällä hetkellä tässä sijaishuollon ohjauksessa ja valvonnassa, ja toisaalta myöskin sitä, että miten niin kuin tämä laitoshoidon tai luvanvaraisen toiminnan ja perhehoidon prosessit ovat aika erilaisia ja eri tavoin organisoituja niin kuin tällä hetkellä. Ja sitten siinä seuraavassa häkkyrässä on sitten niin kuin ajatus siitä, että miltä tämä sijaishuollon valvonta sitten tulevaisuudessa mahdollisesti näyttää. Ja tätä on itse asiassa rakennettu aika pitkälle sen viime syksynä lausuntokierroksella olleen järjestämislakiluonnoksen pohjalta. Eli mutta sen takia tässä on vielä kysymysmerkkejä, koska ihan lopullisia ratkaisuja näistä asioista ei vielä ole tehty koko valtakunnassa. No, tämä on tosi pienellä brändillä, että ei valitettavasti näy kauhean hyvin, mutta raportista voitte lukea enemmän. Eli tässä on niin kuin vielä nyt tarkemmin sitten avattu sitä, että mitä se niin kuin yksikkökohtainen valvonta sitten laitoshoidossa voisi olla tulevaisuudessa. Olemme nostaneet tämän lapsikeskeisyyden hyvin vahvaksi elementiksi tähän, eli tavallaan se, että mitä varten sijaishuolto on olemassa, niin sehän on tietysti niin kuin lapsen tarpeita varten ja lapsen tilannetta varten, eli on tietenkin tärkeää arvioida, että miten se nimenomaan vastaa sitten lapsen tilanteeseen. Ja tässä on haluttu konkretisoida tässä kuviossa sitten tavallaan tätä nykytilannetta, että just kun näitä ohjaus- ja valvontatoimijoita on näin paljon, niin mitä se tarkoittaa lapsen näkökulmasta, jos siellä käy esimerkiksi Helsingin asiakasohjaus käy tapaamassa lapsia sijaishuoltoyksikössä, seuraavan kerran sinne menee Espoon edustaja, tosin yhdessä ilmeisesti Vantaan kanssa, että siinä sentään menee kaksi kaupunkia yhdessä, ja sitten tulee joku muu Uudenmaan alueen kunta tai näin, että tavallaan se niin kuin lapsen näkökulmasta se niin kuin tällaisten potentiaalisten valvojen joukko on aika iso, ja sen takia ehdotetaan tässä, että sitä pitäisi niin kuin selkeyttää ja systematisoida, mutta ehdottomasti niin, että lapsia kuultaisi nykyistä enemmän ja heidän näkemyksiään selvitettäisiin nykyistä enemmän. No sitten kuka muuttaa? Tämä on tietysti kysymysmerkillä tosiaan johtuen siitä, että on paljon vielä asioita auki, mutta että jotenkin siinä mallinnuksessa ajateltiin näin, että nämä ohjaus- ja valvojatoimijat muodostavat yhdessä laajan verkoston, ja he niin kuin yhdessä ja erikseen sitten ovat vastuussa näitä muutoksia viemään läpi. Tärkeää on tosiaan muistaa, että laillisuusvalvojat ja viime kädessä valtioneuvoston oikeuskansleri ja eduskunnan oikeusasiamies on sitten niitä instituutioita, missä sitten lopulta niin kuin linjataan toiminnan laillisuutta esimerkiksi niin kuin ratkaisujen muodossa. Ja toivottavasti kaikki täällä läsnäolijat ovat jo tietoisia siitä, että eduskunnan oikeusasiamies on avannut tällaiset lapsiystävälliset sivut, joiden kautta lapsi voi esimerkiksi tehdä kirjallisesti ilmoituksen eduskunnan oikeusasiamiehelle niin kuin kokemastaan epäkohdasta. Eli sinne kannattaa mennä. Joonatanilla olisi tähän, mutta odotatko vielä, niin mä hyppään nämä loppuun, niin sitten varmaan saat puheenvuoron. En haluaisi kokemusasiantuntijaa nyt näin torpata, mutta katon kelloa niin siitä syystä. Ja tässä on tosiaan niin kuin meidän keskeiset ehdotukset, ja noi punaisella olevat on tosiaan niin kuin sellaisia toteuttajaehdotuksia, ja ne on tosiaan edelleen
vähän kysymysmerkillä, mutta että tavallaan tämän meidän mallinnustyön pohjalta voisi ajatella, että tämä koko toimintatapa niin kuin lapsikeskeisenä ja lapsen oikeusperustaisena, niin siitä ovat vastuussa kaikki eri toimijat. Me pidettiin tärkeänä, että pitäisi tehdä tällainen valtakunnallinen lähtötason selvittäminen, eli ihan tarkkaa tietoa siitä, että esimerkiksi kuinka monta petipaikkaa meillä on tällä hetkellä lastensuojelun laitoshoidossa, niin sellaista tuntuu olevan aika mahdoton saada. Eli tavallaan se, että selvitettäisiin, että mitä yksiköitä meillä on ja millaista palvelua he tällä hetkellä tuottavat. Ja niin kuin vahvasti oltiin sitä mieltä ja ollaan edelleen, että pitäisi olla niin kuin, ei pelkästään maakuntakohtaista, vaan ihan niin kuin kansallista nämä kriteerit ja periaatteet. Ja tärkeänä pidetään sitä, että tähän ohjaukseen ja valvontaan liittyvä dokumentaatio myös yhdenmukaistetaan. Ja just tämä keskeinen pointti siitä, että tämän toiminnan tulisi keskittyä enemmän siihen sisältöön kuin sitten tällaisiin teknisluonteisiin asioihin. Ja sen takia on tehty ehdotus myöskin tästä kansallisesta sijaishuoltopaikkarekisteristä tai tietopankeista laitosyksiköille ja perhehoidolle sitten erikseen. Ja jotenkin ajatus siitä, että sellaiset niin kuin perustiedot pitäisi olla saatavilla nykyistä systemaattisemmin ja helpommin, jotta kun sinne laitokseen esimerkiksi mennään tarkastuskäynnille tai valvontakäynnille, niin voitaisiin keskittyä itse asiaan, eli mitä siellä seinien sisällä tapahtuu. Ja tosiaan toinkin esiin, että lasten näkemysten systemaattisempi ja laaja-alaisempi selvittäminen, mutta myös sen ruohonjuuritason henkilökunnan, että nythän on käytäntö niin, että valitettavan paljon siellä on johtajat istuu sitten valvojien kanssa samoissa pöydissä, että enemmän vielä saataisiin sitä niin kuin henkilökunnan ääntäkin sieltä esille. Ja sitten näitä kokemusasiantuntijoiden hyödyntämistä ja vertaisarviointitoiminnan kehittämistä. Siinä on tosiaan eduskunnan oikeusasiamies on kouluttanut kokemusasiantuntijoita nyt, ketä he meinaa sitten jatkossa jollakin tavalla hyödyntää sitten näillä sijaishuollon valvontakäynneillä ja sitten Jyväskylässä kehitetään parhaillaan sitten vertaisarviointimallia lastensuojelun laitoshoitoon yhteistyössä Jyväskylän kaupungin ja Pesäpuu ry:n kanssa. Sitten vielä ihan vihoviimeisenä nämä, että myöskin tämä niin kuin perhehoidon ohjaus- ja valvontatoiminnan systematisointi nähtiin erittäin tärkeänä ja ehdotetaan siinä tällaista keskitettyä maakunnallista toimijaa niin kuin siihen valvontatoimintaan yhdessä, ja kuulosti tosi hyvältä nyt, mitä täällä pääkaupunkiseudulla ja Uudellamaalla tämän suhteen on mietitty, että on just sen tyyppistä, mitä siinä mallinnustyössä myöskin ajateltiin, että se olisi ensiarvoisen tärkeä. Ja päällekkäisyyksien purku tästä niin kuin luvanvaraisen sijaishuoltotoiminnan valvonnasta, mutta siinä on tämä kansallinen koordinaatio kanssa erittäin keskeistä. Tietopohja ja osaamisen vahvistaminen THL:n kanssa yhteistyössä. Ja sitten tietysti meillähän on tällainen ylipäänsä tällaisen valvontakulttuurin muutos menossa sote-palveluissa, ja tämä omavalvonta on nostettu hyvin keskeiseen asemaan, ja sitä tullaan korostamaan tulevaisuudessa entistä enemmän. Ja meidän mallinnuksessa nähtiin, että tavallaan tämä niin kuin, että varmaan se juna on jo mennyt, että tätä omavalvontaa voitaisiin jollain tavalla haastaa, mutta et kahdensuuntainen kehittäminen, eli tavallaan tämä palveluiden käyttäjien osallisuus siinä omavalvonnan arkisessa toteuttamisessa, mutta et myöskin sitten sen omavalvonnan ulkopuolisen seurannan lisääminen. Mutta tässä nämä, ja raportista löytyy sitten lisää näitä asioita. Kiitos.